Irtaimistorekisterin avulla maksimoit irtaimistosi hyödyn sekä minimoit sen hallintaan käytettävät aikaresurssit. Irtaimistorekisteri tekee hallinnasta helppoa ja tehokasta. Voitte seurata tavaroiden kuntoa, käyttöhistoriaa ja sijainteja varastohyllyn tarkkuudella. Myös tavaroiden jakaminen ja varaaminen talon sisällä on vaivatonta järjestelmän avulla. Käytetään esimerkkinä tilannetta, jossa organisaatiosi hankkii uuden sähkötyöpöydän. Aluksi sähköpöydän tiedot syötetään älypuhelimella järjestelmään ja samalla otetaan muutamia valokuvia. Tämän jälkeen sähköpöytä otetaan käyttöön. Kun pöytää ei enää tarvita, se on mahdollista siirtää jakoon ja ottaa käyttöön organisaation toisen yksikön tarpeeseen. Tarpeettomaksi jäänyt omaisuus on helppo siirtää irtaimistorekisteristä myyntiin kiertonettiin vain parilla hiiren klikkauksella. Näin irtaimistosi koko elinkaari on hallinnassa hankinnasta myyntiin asti, yhdessä järjestelmässä.